Vuoren varoitus part 2. Tästä tää lähtee. En tiedä mihin mennään. Oletteko selvittänyt miten tää parkkimaksu hoidetaan? No joo, tässä pitäisi olla 50 kronoa käteistä. Käteistä? Joo. Tai sitten toi Vips, toi norjalainen mobiilipäin. Voitteko hoitaa meidätkin? Ei, en tiedä voitteko te hoitaa meidät. Joo. Mut en tiedä mitä nyt tehdään. Se ei varmaan koske moottoria. No niin, se voi olla erikoinen moottori. Joo. Moottori voi tehdä. Sitten ei voi jättää sakkoa mihinkään. Joo. Te lupasitte sitten meille. Joo. No niin. Ja tää on video. Okei, now we go. Tämä lähtee hyvin liikkeelle. 100 metriä kävelty, volkki vähentää vaatteita. Tämä tietää hyvää. Tää oli se tasainen osuus. Ei siellä liikaa vaateita täällä. Liikaa on liikaa. This is the moment when we realize that we fucked up. Mitä huomata, että taivaskirjoituksen aukee. Sinne me menemme. Parking place is there. Mun takin vuoressa lukee tieto, että hengittävää, tuulenpitävää ja sateenpitävää materiaalia. Toistaiseksi olen huomannut, että ei hengitä. Paskan möivät. Ei hengitä. Löydettiin tämmönen vanhojen norjalaisten uhripaikka. Kuppikiviä. Tässä muinaiset viikingit uhrasivat lampaita, jotta saisivat seksiä naisen kanssa. Sillä uskokaa tai älkää, niin viikinkejäkin lupasi lampaat kyllästyttämään. Alla on 700 metriä syvä kanjoni. Mitä tekee tosi suomalainen? Hyppää sen yli kepeesti. Kun taas golfi kierti tuolta. I think climbing is better and happier if we all sing together. What's the ugliest part of your body? I think your toes. Some think your nose, but I think it's your mind. No niin, now you're happy. Let's go. Kohta ollaan taas pilvessä. Kyllä harmi, jos tää kauan menee. Sen takia mennään pilveen. I think you take the shortcut. It's illegal, you go back to down and... Oh yeah. Not so bad. Not so bad. Ai perkele! Huhhuh. Onneksi alaspäin on aina helppoa. Onneksi alaspäin onneksi taas hirveen helppoa. Mountain man. Taidetaan olla puoliväli saavutettu. Ei oo enää kauhean paha rupeama tonne ylös. Easy biisi. Jos kerkeette ennen mua tonne ylös, niin saatte tarjota mulle upean lounaan tuolla kalarannalla. It's a deal. Joo, me tarjotaan. Tää
näyttääkin aika vaativalta tuo loppurutistus. Siellä niitä ihmisiä menee jonossa, mutta ei tullut missään, ainakaan vielä. Vittu, tästä joku viikko, kun mä lupasin, että jos mä haluan joskus vuorelle, niin mä menen helikopterilla. Ja nyt mä taas kävelin täällä. Wolfin vika se yllyttää. Mitä? Wolfin vika se yllytti. And suddenly I noticed that I don't really like high places. I have to try. Köysiä pitkin. But I think I'm too old for this seat. Tää vaan ollaan pilvessä ja muuttunut vitun mutaseksi ja liukkaaksi nää paikat. Ja mä lähdin nyt tätä toista kautta alas, Wolfi menee tuota mitä tultiinkin. Ja tää on ihan saatana liukasta. Mä käytännössä katson konttaan alas. Vittu, mun vuorikiipeli ja ura päättyy heti, kun mä pääsen alas. Joku viisas mies on joskus sanonut, että alaspäin mennä, niin on aina helppoa. I don't think so. I really don't think so. Wolfie! Remember, going down is always easy. Yes. This is really slippery, but I will manage. Mun kiipeilykokemukset on tässä. Toi vittu on tarvinne. Yläosa oli tosiaan niin mutanen pohja, missä piti mennä köydellä ja kivikossa kivikkoa ja mutaa ja köydellä. Mä nostin kädet pystyyn ja totesin, mä menen kotiin. Ei tonne. Tästä lähtien mä en kiipeä mihinkään. Ehkä jos ihan tiukka paikka tulee, niin just yläsänkyyn suostun kiipeämään, mutta en muualle. Vaan jos pääsen täältä alas vielä, kun tää rinne nyt on vielä aikamoinen.
Täällä kuulee enemmän suomea kuin Itäkeskuksessa. Täällä on paljon. Täälläkin, joo. Mekin ollaan muutamilla poluilla kyllä kuultu. Joo, Reini Bringenillä oli varmaan puolet suomalaisia. Hipii. Mä näen jo mun prätkän tuolla. Ja tämän jälkeen mun ei tarvi ikinä kiivetä enää mihinkään. Ainakaan tänään. Mutta katsotaan mitä huominen tuo tullessaan. Kyllähän näitä mäkiä riittää. Tämänpäiväinen vuoristoseikkailu päättyy tähän. Nyt mennään suihkuun ja sitten tuohon, ainakin minä menen tuohon ihan viereiseen ravintolaan syömään, ettei tarvitse kävellä yhtään ylimääräistä askelta. Tällä kerralla näin.